0700 900 900. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivu. Seuraavaksi haluatkaan yhden eri isineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa. Tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. 050-1682. Siis 050-1682. Mistä löytyvät nuorekkaat kaupunkilaiset, joilla on rento asenne elämään? SubTV tavoittaa viikossa yli 1 000 000 katsojaa, joista yli puolet on 15-34-vuotiaita kaupunkilaisia. I'm sorry, who? SubTV:llä saat 500 000 kontaktia noin 7 000 eurolla. Like SubTV. Profiloivin ja viihdyttävin. Sensuroimaton. 0700 123 456. Haluttua tavaraa. 123 456. Suomalaisesta. Color changes nothing. Bo Kaspers Orkester. Ruotsin suosituin bändi palaa uransa parhaimmalla albumilla. Bo Kaspers Orkester. Uusi mestariteos nyt kaupoissa kautta maan.